Morjesta kaikille. Tänään on vähän erikoisempi päivä, nimittäin mulla ei ole webkameraa käytössä, koska mä oon reissussa ja läppärillä yritän näitä hommia nyt tehdä. No, mutta kuitenkin tärkeitä juttuja, nimittäin suljettu beta on auennut nyt meille creatoreille 0.63-versio ja käydään katsoa, mitä kaikkia uutuuksia se tuo meille tullessaan. Täällä on ainakin freespinnejä, on, täällä on ujuma. Saadaan haamuja, Pac-Maneitä, suojakilpiä ja ksöpö, tollanen koirakin on sieltä tulossa. Toisessa pyörässä arkkitehtia, Pac-Man itse kokonaisena, tollanen ihan samanlainen kuin animaatiosarjoissakin. Ja sitten on haamuja, Pac-Man-faneja, kaikenlaista. Eiköhän noita pyöritellä kohta puoliin. Ja muuta täällä ei taidakaan oikeastaan olla. Otetaan huvikseen ilmainen pyörä. Mä en usko, että täällä on mitään erilaista. Uutta? Kyllä. Lucky Flower Skinny. Tää nyt ei varmaan oo mun mielestä mikään uusi skinny, mutta nää kaksi. Ja lähetään, otetaan tosta vaikka 5 kappaletta. Sit lähetään kattelemaan muita hommia. Ensimmäinen pyöräytys, mitä täältä saadaan? Heti saatiin joku lege. Me ei ehditty tutkia sitä. Otetaan toinen pyöräytys heti käyttöön. Ei, sieltä tuli arkkitehti. Kolmas pyöräytys. Tulispa joku spesiaal. Myyttinen, oi vitsi, toi oli lähellä. Toi oli muuten hienon näköinen skinni äsken. Neljäs pyöräytys. Jäi spessuun korgi. Nyt on hienon näköistä skinniä tulossa kyllä Stumbleguysiin. Mä en malta odottaa täällä, että mä saan ne. Ja sitten saadaanko punainen haamu? Kyllä saatiin vielä punainen haamukin sieltä. Voidaan lähteä näitä nyt tutkimaan, mitä tuli sahattua. Eli ensiksi tällainen kasettityyppi. Joo, todella hieno Stumbleguys movie sydän. Eli tää Stumbleguys elokuva. Kasettinauhuri. Saadaanko me käytettyä tota joskus? En tiedä. Sitten saatiin arkkitehti, joka on siis käytännössä tuttu workshop-kartoista. Kyllä, tää on se, joka on keksinyt workshop-kartat ihan selkeästi. Pahoittelut tässä kohtaa, jos mun ääni on vähän huono, koska mulla on vaan läppärimikki käytössä. Haamu. Punainen haamu. Ei sinänsä mitään ihmeellistä. Nää jahtaa Pac-Man radassa, mitä tulee kanssa tässä päivityksessä. Ducker Punch. Okei, täällä on joku ihan kunnon tällainen kanuunan raketti tuossa selässä ja ankka, joka lentää sillä. Erittäin hienon näköinen. Ja sitten on korgi kuningas. Oi, kuinka sepön näköinen onkaan tää koira. Kyllä, sillä on pieni kruunu päässä ja tää on selkeästi joku kuninkaallinen tyyppi. Ihan mahtava. Otetaan tää toinen vielä käyttöön. Otetaan tästäkin vaikka 5 pyöräytystä ja katsotaan, mitä me saadaan uusia emoteja täältä. Ensimmäisenä heitti spessuun Force Shield. Okei, onko se uusi liike? Voidaanko me tehdä sille jotain? Toinen vielä samanlainen. No ei me kiltti oltaisi tarttettu kyllä toista, mutta tuli nyt kuitenkin. Kolmas on jo erilainen Game Over-niminen emote. Neljänneksi tulee uusi Power Up. Okei, tää on ihan siistiä, tällaisia vanhoja juttuja tavallaan tulee täällä. Ihan mageeta. Ja tuleeko vielä epikkiin? Kyllä, sieltä tuli joku power pellet. Ilmeisesti juoksuhommia. Okei, käydään ottaa vaikka toi korgi päälle. Se on ihan superhienon näköinen. Mutta tässä on tää uusi spesiaali, mitä te varmasti kaikki himoitsette. Ja mietitte, mikä tää tulee olemaan. Saatiin nämä uudet animaatiot. Tässä on Game Over, tai jahtaa sua tai haamu aika hauskasti. Ja sitten on tällainen power-up, otetaan siitä, niin saadaan vähän sitä uutta leveliä, mikä oli ennen vanhaa. Ja footsteppeinä tällaisia power-pellettejä, eli samanlaisia tällaisia power-up-juttuja tavallaan lentää, mitä voi mukamas kerätä. Tosi hauska. Sitten onkin uusia karttoja tulossa. Acid Pool, joka ainakin tästä näyttää aika pahasti Bot Bashilta. Saadaanko haastaja sille? Sitten on tietenkin Pac-Man Power, eli Pac-Man-kartta, josta mä laitankin videon sinne postaukseen, ja se oli erittäin hauskan näköinen. Musta tuntuu, että siitä tulee ehkä mun yksi lempparikartoista. Siinä taisi olla meidän uusimmat kartat, joten lähdetään ensimmäisenä Acid Poolista selvittämään, onko tää uusi Bot Bash. Okei, Acid Pool. Tää alkaa jostain tällaisesta aikaa korkealta. Ja sit toi laskee tolleen noin niinku pikkuhiljaa tohon keskelle. Vähän tulee Ufong
kartta mieleen ehkä tästä. Mikä tää force field on? Onks tää, että kukaan ei voi tehdä sulle mitään vai mikä ihmettä tää on? Mut kyllä, tää on ihan selkeä bot bash, mut 2.0 niin sanotusti. Vähän pitää hyppiä. Oi, oi, mä kuolin heti. Mä en oo hyvä tällä läppärillä kyllä pelaamaan. Sit käydään katsomassa vähän Pac-Man power-karttaa myös. Minkälainen tää on ja voidaanko me tehdä tässä jotain? Okei, nyt se alkaa. Kaikki alkaa täältä jostain ylhäältä ja noin haamut on heti tossa alhaalla. Tonne ei kannata nyt mennä haamujen luokse. Tässä on varmaan muuten pallo. Pallo todella hyvä. Ei, se söi mut. Mitä tapahtuu nyt? Kuolinko mä? Ei, mä menetin pisteet. Tää on siis ihan samanlainen kuin tollanen treasure-juttu. Mitä jos mä käytän tällaista spessua? Voinko mä syödä noin haamut tällä spessulla? Käydä kokeilemassa uusi. Okei, alko uusi tällainen joku juttu. Okei, tuo nyt on punaista, tonne ei voi mennä, nyt pitää pysyä näiden juttujen päällä. Yh, mä en päässyt ihan tohon uuteen, tohon välipalikkaan. Kokeillaan jos, oi. Okei, nyt aika riskillä mentiin kyllä tonne. Noi, kokeillaan jos mä voin syödä ton haamun tuolla uudella spessulla, vai mitä varten se on? Ei se kyllä auttanut, mä en yhtään tiedä mihin toi suojakilpi on just tarkoitettu, me ollaan aika pahasti häviällä. Joo, ei tästä kyllä oikein nyt tuu mitään. Noin, ja sit pitäis saada jotain niitä palleroita kerättyyn. Voidaan käyttää hyödyksi tätä. Kokeillaan vielä. Ei, kyllä oli pakko kokeilla, että voiko kuitenkin käydä jotain, kun sen saa kokonaan, mutta ei sitä vaan nyt pysty. Jos me mennään tänne, päästäänkö me toiselle puolelle karttaa ihan niin kuin oikeassa pelissä? Kyllä päästään. Tuolla on tällainen jättipallero. Nyt mun on saatava se. Yes. Nyt saatiin sen, niin me voidaan syödä haamuja nytten. Haamut, vaviskaa. Täältä tulee sitra oikeasti. Kyllä. Siitä saatiin 100 pistettä ja toiset 100 pistettä. Mä en tiedä. Oi vitsi, mulle just loppu toi. Toi on kyllä vaarallinen, jos se loppuu kesken. Niin noi haamut pääsee heti syömään sut. Eli tässä kakkos, tai mikä tää nyt onkaan tää stage. Niin täällä on niinku erilaisia sitten noita power-appeja tai tollasia. Tää on ehkä vähän, olisi kivempi, jos ei tarvitsisi hyppiä näissä varsinaisesti, mutta nyt näissä pitää hyppiä, jotta sä saat näitä palleroita. Vähän ehkä tuottaa niinku vaikeutta tähän peliin jopa. Noin, ollaan nyt ykkösenä, kun saat niin vähän niitä haamuja syötyä. Ihan hauska kartta kyllä, mä tavallaan tykkään tästä, mutta mä ajattelin, että tää ei ehkä olisi kuitenkaan ollut tällainen niinku treasure-tyyppinen kartta. Mutta ihan todella hauska, tulee kyllä nuoruus mieleen, kun pelasin Pac-Mania silloin joskus aikoina. Oi, mä ajattelin, että voiko noikin syödä, mutta ei, noin ei voi syödä muita kuin haamuja. Ja täältä näin sitä palleroa, mitä mä olin karttaa sanomassa, palleroita täältä näin ja kyllä. Ja tuolla on tollainen jätti omena, minkä olisi voinut saada. Sellaiset kartat ainakin tarjosi kyllä tää uusi, todella mielenkiintoiset. Todella hauskoja karttoja. No niin, okei. Kattokaa, täällä on tällainenkin tullut uusi nappula, mistä näkee, että uusia skinejä, tai no uusia, mutta mitä sulle ei ehkä ole vielä, niin sä voit täältä sitten käydä katsomassa, mitä on niinku vapaana saatavilla. Tästä kun painaa, niin siellä näkyy, että miten ne voi niinku saada. Eli täällä on Stumble-passista, ja täällä on kanssa sitten Stumble-passista pystyy saada tollasen. Sensei Firefistin, mikä teillä monella onkin, jos en mä tiedä. Käydään vielä ottaa vaikka 5 tästä, jos saatais pari uutta skinia vähän katseltua, mitä sieltä vielä tulee. CD-soitin, punainen haamu, saatiin toisen kerran. No okei, nyt toi vähän eri, tuli pinkki haamu, toi on hauskan näköinen toi pinkki kanssa. Oi, hienon näköinen, tollanen joku ohjain. Ihan mahtava. Viimeisenä pyöräytyksenä taitaa tulla pinkki haamu. Kyllä se sieltä tuli. Sama pinkki tyyppi tuli. Nyttenkin meillä on kyllä paljon täällä skinejä, mitä me voitais saada. Chupacabra on täällä, skuutteria, akvariusta, puglea, ihan super paljon zombibanaanaa ja nimbusta kanssa. Ja täällä toisessa on kanssa näitä kaikenlaisia power-juttuja. Ja esimerkiksi toi suojakilpi siis suojaa sua esimerkiksi ilmeisesti lyönneiltä ja tämmöisiltä, mutta ei tuu suojaamaan esteiltä. Eli esteet voi osua suhun ja sä kuolet niinku normaalissa mapissa, laaserit ja tämmöset, mutta esimerkiksi lyönnit ei voi tehdä ilmeisesti suhun vahinkoa. Aika hieno lisäys, ihan kiva. No otetaan sen kunniaksi vielä 5 pyöräytystä tosta noin. Lähdetään rullailemaan ja katsotaan mitä, jos saatais uusia skinejä vaikka. Sieltä tuli liila tyyppi, se meillä on jo. Seuraavaksi pyörästä tulee ranskalaistyyppi. Kyllä, sillä on ranskalaiset päässä hiuksina ja aika hienon näköinen.
Nimbus saatiin, tuo on tuollainen pilvi, joku salamapilvi ehkä. Mä haluan kyllä ton Nimbuskin, niin sitten mun on pakko saada se jotenkin. Viimeisenä sieltä tulee, älä me ankkaa vaan, okei, CD-soitin, no sekin meillä on jo kyllä, ikävä kyllä. Hienon näköisiä skinejä on kyllä tässä, ja näitä kahta karttaa mä haluaisin kyllä vielä tutkia lisää, mutta tällä hetkellä mä en pysty, tää oli ehkä tällainen pieni pintaraapasu, joten heitä mitä mieltä saa tällä hetkellä. Okei, ja sit päästiin battle-passiin, siis pitääkö tää nyt, onko tää niinku totta, vai onko tää OG battle-passi? Ei kai tää nyt niinku ensimmäinen battle passi on. Kertokaa kommenteissa, te tiedätte nämä hommat. Te olette OG-pelaajia. Onko tämä ensimmäinen battle passi? Jos tämä on seuraava battle pass, mikä tulee tähän peliin, niin kattokaa, mitä täältä ihan oikeesti löytyy. Tämä on sairaan battle pass, mitä voi oikeesti tulla olemaan. Ootteko te valmiina? No niin, 27, 28 on ton näköinen. 29 ton näköinen, mut 30. Sieltä tulee liekkinyrkki ihan oikeesti. Kertokaa, onko tää totta, koska mä en tiedä. Huhhuh, jos tää on totta, niin mä sekoon kyllä tässä pelissä ihan oikeesti. Ei todella paljon kiitos, että katsoit tämän. Tää oli vähän erikoisempi. Vähän ehkä huono äänenlaatu, varmaan vähän kaikuu, koska läppärin mikki. Mutta toivon, että tykkäsit videosta. Kirjoita kommentteihin, mitä mieltä sä oot näistä, mitä tähän on tulossa. Ja haluutko, että mä tutkin, kun mä pääsen kotiin tätä enemmän ja teen jonkun videon mahdollisesti uudestaan. Se on taas seuraava kertaa. Moikka moi!